12 on Töölönlahdella varsin mielenkiintoinen tapahtuma. Siellä on nimittäin tämmönen robottimarssi. Kymmenet pahvirobotit marssivat tänään Helsingissä. Tempauksella kiinnitettiin huomiota lasten luovuuteen ja yrittelijöihin. Helsingin poikien talosta kotoisin olevat robotit juhlistivat maailman pahvipäivää, jota vietettiin tänään. Meillä on 10-28-vuotiaille pojille ryhmätoimintaa, avointa toimintaa, eli voi tulla ilman ajanvarausta. Sitten on Olemme robotteja, marssimme hyvän asian puolesta. Miksi te olette juuri pahvia? Koska pahvi on parasta. Mikä kysymys tuo nyt oli? Ihan tyhmä kysymys, myönnän. Pahvi on parasta, myönnän. Oikea vastaus. Pitäisikö sanoa, että sanoi pahvi?